Vaula! Hyvä Jukka! Mikä hyvä? Tuolla kiitos, hyvä. Mikä se on? Mikä hyvä? Näyttää, että siellä on pari kaveria. 3 kaveria on jo paikalla. Numero 3. Ja näyttää ehkä siltä, että onko siellä Jonningen Eira on jo paikalla 4 ja myös Aution Oula on paikalla 4. Kyllä pitää ottaa kuitenkin tuo tuuli huomioon, että ei liian korkealle kun sen heittää, niin se äkkiä tuuli sen vie. Ja Karkkosken Jukallakin kyllä osuu, mutta pikkusen jäänyt lyhyeksi. Ja siellä on näemmä Näkkäjärven Niko noussut 5. paikalle jo. Kyllä näyttää siltä. Ja näin on voittaja. Siellä on Niko Näkkäjärvi on voittanut tämän ja tulee Näkkälän palkisesta. Mutta sijoja ne on seuraavaksi. Ja on tällä takaa hyvä huuella, että laakista on kiinni. Tekis niin mieli mänäkyttää höpöttää, mutta ei kehtaa. Niin, kiinni nyt. Kyllä, siellä on. Ja näin Aution Oula tulee toiseksi. Kyllä tästä näkyy. Se on tosiaan tuo viimeinen matka 15 metriä, kun se rupeaa heitättämään, niin se on sitten vähän hankala. Voi, siinä meni Sara Oulalla hivenen ohi ja kolmassia. Ei, siinä tapelhan nyt tiukasti, siinä on tätä 3. sijaa. Sara Oula siinä nyt, jos Oula tämän nyt heittää kiinni, ei mitenkään paineja, niin on komeasti pronssitilalla. Ja sehän tarttuu. Ja näin! Kyllä Oula on edelleen mestari, kun ajattelee, että on jo reilu 70, niin moneko meistä on täällä tanterilla heittämässä tuo ikäisenä ja nuihelkin pärjää. Tuskin moni.